Rabbit moroja. Nyt jatketaan Galaksimetti puten heti kättelys Nunchukin lattialle ja Nunchukista tuli muuten mieleen, että kun mulla on kolme ohjaajan paria wheelle, eli kolme kopeella Nunchukia ja kolme kopeella motee. Mulla on tällä hetkellä yksi setti lainassa siskopuolilla, mutta niin kuin jostain syystä kuitenkin, kun yritettiin pelaa Villen kanssa 200 strikersia, niin mulla on pelkästään yksi Nunchuk ja kaksi motee. Eli mä oon todennäköisesti hävittänyt sen toisen johonkin, joka on hyvin typerää. Ja mitä tää nyt on? Tiputin taas Nunchukin lattialle. Mä yritän koko ajan laittaa, niinku ottaa joku paremman asennon, ja päästä Nunchukista irti ja lataa se tuohon polvelle. Itse tippuu. Nyt mennään tänne Beach Bowl Galaxy Tal Fest Bowl. Tää on First Bowl of the Cyclone Stone. Ja mä en ite pelannut silloin, kun me käytiin tää paikassa. Mä en ite pelannut tätä paikkaa. Ei. Tää oli tää tehtävä. No, kokeillaan muutaman kuoleman verran ja sitten vaihdetaan tehtävää, koska hyvää viikonloppua ei kannata pilaa tällaisella tehtävää. Tää on just sama kuin siinä Galaxy 2. Eiku ai, täällä on pelkästään vitsi! En kiroillu. Olitte ihan varmoja, että meinasin kiroilla. Ettekö ollutkin? Niin olitte. No nyt mä kiroilun. Ihan sama! Nyt mennään! Let's go! Nyt onkin pois! Oho, mulla on muuten mikki niin kuin about suussa. Toivottavasti se ei ollut ihan älytön, että se kuoli. No joo, onneksi mä huomasin sen niin kuin alle 2 minuutin kohdalla. Yritin ruveta nopeasti huutaa jotain, niin mikki meni suuhun. Ei vittu! Joo, tää meni ihan hyvin. Ei oo mitään hätää. Laatikko ja toi rööri on ihan jännä. Paitsi että muusta taukoa ei periaatteessa on nyt ihan kovia, niin tänään muuten koltiin siivoistat terassiin. Siellä oli tosi toi meillä on terassi ja puulattia, niin se puulattia oli okei, mä kuolin. Niin tosi huonossa kunnossa, niin sit piti painepesurilla ampua, että siitä lähti se tavaraa pois. Et yhtäkkiä random, kun mä menin käymään sisällä. Sitten just kun mä olin menossa sit ovesta sisään, sit yhtäkkiä mulle iskalla joku eppiin tuijotuskilpailuskaba. Mä en tiedä tarkemmin, koska se yhtäkkiä vain tapahtui. Ja oltiin siinä sit hetken aikaa. Ja tota niin, ei loppujen lopuksi on hirveen vaikea arvaa kumpi voitti. Koska mä selitän. Tää niin, iskät joka kattoo CSin Miami. Ja varsinkin niinku, no koska siinä on horrattiot, no joo, propsit siitä, koska no CS Miami on ainoa kunnon CS, mitä on olemassa Horation takia. Niin iskä heit yksi päivä katto netistä, että saiskohan jostain semmosia aurinkolaseja, mitkä Horatiolla on. Niin yksi mun nettikauppa Amerikassa myy kaikkea niinkun TV-sarjoista, niinkun ei nyt Horation laseet, ne ei oo esimerkiksi mitkään niinkun official merkkiä, että ne vaan niinkun, että sitten Horatio voi käyttää niitä. Vaan ne on niinku vissiin tehty sitä sarjaa varten sille. Koska se ei niinku, ne ei oo mitään semmoista laatumerkkiä, mitä niinku olisi jokaisella. Niin ne voi nettikauppa valmistaa kaikkea, mitä kaikissa TV-sarjoissa leffoissa on. Niin iskä tilasi 2 kappaletta niitä Horatio aurinkolaseja. Niin se tuijotuskisa päättyi siihen, kun meillä on monet aurinkolasit päässä, niin iskattiin hetkeksi pois ja laittanut takas päähän, niin mä hävisin. Minun myös naurattaa liikaa, että mä menin vaan sisään. Et siinä oli hirveet mindgamea pelattiin, kun vettiin horatiot. Ai nyt meidän pitäis päästä tosta ali, ja et minun myös kutittaa heti silmään. Se onko mielenkiintoista, mitä sen leivossa tapahtuu. Let's do it! Yes! Aion, tosta huudosta tuli muuten mieleen, että meidän koulun rehtori on semmoinen ihan ultimaattisen isokokoinen ja se niinku yrittää pitää ihan mieletön kurii siellä. Ja on se niinku niin semmi onnistunut. Mut niin, se aina niinku uhoaa niin paljon, että aina kun jos tulee ruokalaan ja siellä on jengi lippiksiä päästä tai niin lippikset pys! Huutaa sille ihan kymppiseen ja maha pystys, että se ihme, että sen pää edes näkyy sieltä sen mahan takaa, että se on ihan käsittämätöntä. Niitten perjantaina, kun meidän koulun pihalla tai missään siinä lähialueella ei saa tupakoida, mutta kaikki tupakoi siellä, joka oli hyvin yllättävää, niin ootas mennään tonne. Niin, nyt tänään oli joku
tänään, kun siis perjantaina oli joku ihan random, että yhtäkkiä tuli vaan kuulutus, jossa sanottiin, että mennään 45 minuutiksi siivoamaan pihalle roskiin. Ja no ne roskat nyt lähinnä koostukin tupakan tumpeista, niin mä vaan otin sen pussin täyteen kiviä ja lehtiä ja niitä näytti, että mä tein jotain. Koska mä ihan kompromissiksi, mä en ruvennut siivoon yhtään tupakan tumppia, koska mä en käsitä, että minkä ihmeen takia ne ketkä ei polta, niin niitten pitäisi siivoa toisten tupakat sieltä. Mut joo, niin sit siinä sen kuulutuksen lopussa rehtori huusi vaan, että nyt mennään siivoamaan, tehdään tästä ksausta taas systeemi paikka. Let's do it! Huusi tolleen siihen loppuille ihan tolleen noin yhtä kovaa. Kaikki vaan hajoo ihan asenteeseen luokan. Tää on tietysti mä ja yks mun luokkakaveri me revettiin kaikkien eniten sit loput vaan sille pienelle viiveelle. Todennäköisesti sille, koska myörevettiin. En tiedä. Hehehe. Bullettii. Tuu tänne. Kättästys. Itse asiassa näköjään voitkin koskea. Noni. Kuole. Yeah baby. No. Mä en vissi huomannut, että siinä on toi. Kiitos vaan paljon. Ja tää oli se vaikka mihin piti mennä. Siisti. Mä nimittäin en muista tästä paikasta mitään, enkä edes sitä, että täällä on näköjään aika hyvä musiikki. Oh man! Penetraatio! Joo. No joo, ei Marjolle käynyt mitään. Vaan tollain reilun 3 Marjon kehon kokoinen kuti! Penetraatio! Ihan vitu kova! Tiiditiiditi ja failure. Oi! Green Star. Mä en edes muistanut. Paitsi niissä tehtävissä on Luigi. Minkä takia täällä on vieskivirta? No! Ei, persee! Noni. Come with me, bro. Come with me, bro. Tänne näin, bro. Ai! Nyt mä haluan HP. Noin. Ja tuosta! Jes. Tänään tuli muuten käyty kaupoille, niin tuli hommattu uusi pyörä. Mä oon ajoin sen mun mummoskin niin paskaksi, että meidän piti hommaa uusi pyörä. Käytiin EMS kierrätyskeskukseen se mun vanha pyörä ja hommattiin tilalle uusi pyörä. Vähän niin kuin semmosen vanhan mummoskin pyörän tapainen, mut uutta mallia. Solifer Retro on sen nimi. Ja ainoa mikä minun häiritsee siinä pyörässä on se Solifer. Nimittäin mun ensimmäinen ajopeli näissä moottoripuolelta oli Soliferin skootteri. Ja se oli ihan käsittämättömän huono. Et periaatteessa, jo vaikka se kulki aika kovaa, eli jos se esimerkiksi kulki melkein jotain 70, vaikka ne saisi kulkea 45, niin sen keskinopeus oli 35. Koska kun mä ekaan menet paikasta A, paikkaan B, 70, sitten se menee siellä paskaksi, että tuut paikasta B paikkaan A taluttamalla, ja silloin sen tuntinopeus on 0, niin silloin se yhteistulos on 35. Eli se oli niin huono, se hajosi joka ikinen kerta, kun mä menin sille johonkin. Nyt mun täytyy toivoa, ettei toi pyörä ole yhtä hanurista, koska muuten minua harmittaa suuresti. Ja muuten en oo tainnut ennen ajaa semmoseen pyörällä, missä ei ollenkaan vaihteita. Siinä ei oo, niin se on aika tottumin siihen, kun on voinut vaihtaa niinku noin ykkösvaiheen nyt vaan, että rolling! Ja menee vaan silleen hiljakseen. Niin siinä on niinku periaatteessa koko ajan kakkos- tai kolmosvaihe päällä. Semmoinen, jos sulla on niinku 3 vaihetta, niin se on koko ajan kakkoin tai kolmoin. Niin on siinä on oma totuttelemisensa. Onkohan me muuten tänään mitään challengeja, mitä voi. Mä en oo kattonut itseasiassa nyt niitä uusia niistä videoista. Mä teen pienen virheen. Mut että joo, ei välttämättä on nyt mitään. Mä en oo kattonut nyt niitä uusimpia. Mä avasin ton jutun, missä noit challenget on, mut mä en muistanut, että niitä on tullut uusia. Koska mä en ollut hetkeä kattonut niitä. Niin. Aha, siellä oli tähti. Mä muistin, että se on tässä. Aha, no siinä on sit tollain. No, jos me aikaa vaikka tapetaan kaikki. Ei kun perhana. Tää itse asiassa saattoi vie meidät semmoseen hirveä murhaparatiisiin. Nyt on muuten aika pirin näköinen. Ja joo, muistin ihan väärin. Mä muistin, että se olisi vienyt meidät semmoseen paikkaan, missä on hirveästi vihollisia. Sen takia sen nimi olisi ollut murhaparatiisi.
Ai ai ai. Tää saattaa olla muuten aika se miraasittavaa! Joo. Tää on itse asiassa hyvin samankaltainen kuin se... Galaxy 2, missä piti sen Yoshinkaan kikkailla. Ja heitä aina koko ajan syödä niitä hedelmiä, josta saa valoa. Joo, Nintendo. Muistatte kyllä ne. Nyt aukee ovi. Tää on itse asiassa... ei välttämättä ihan sama paikka, mutta siis hyvin saman näköinen. Ja nyt mennään vähän suuta! Nyt ylöspäin. Et tilasin muuten... itse asiassa sen takia, että koulu on kohta loppumassa, että tos kuun puolesvälis, että vaikka meidän jakso loppuu kesäkuun eka päivä, me saadaan kuun puolesvälis numerot, että ne ehtii meidän todistukseen. Eli me vaan kämpitään se loppuaika koulussa. Niin oikeastaan sen takia, että koulu loppuu pikkuhiljaa, ja te 1000 subbaa ja niin kun, yhdistelin hyvin monta erilaista syytä, ja päätin tilata tänään Super Street Fighter 4 tolle boksille. Siitä saadaan sit kunnon gameplay-kuvaa, kun sen mun 3DS-esittelyvideossa kuvanlaatu ja gameplay on tosi paskaa tosta Street Fighterista. Tos on muuten eeppiset cameot tosta meidän Mark 64:sta. Toi piano. Joo, ei ikinä missään pelissä ei ollut piano. Et jos jossain näkyy piano, niin se on pakosta Mario 64 cameo. Itse asiassa me taidettiin feilaa tää jo. Ei kun ei feilattu. Niin. Teen gameplaytä Street Fighterista, kun se tulee, ja mikäli kiinnostaa, niin mä voin tehdä sitä sit joskus jatkossakin, kun mä sen ensin saan. Siinä menee 4-7 päivää, että se tulee. Ja mulla oli tarkoituksen tänään, että on kyllä Silentin striimi, jota minun himottais katsoa sitä, mut mä saatan tehdä nyt ton 3DS-esittelyvideon lisäksi nytten tän, jos ette niinku vielä huomannu. Ja sitten varmaan jonkun FPS-videon. Joko MV2 tai Black Opsia. Ja nyt ei kannata sinne kommentteihin. Siis kannattaa totta munas laittaa kommentteihin, mutta että nyt ei kannata ruveta ehdottamaan, että pelaanko MV2 vai Black Opsia, koska mä todennäköisesti pelaan sen heti tän videon jälkeen. Jolloin sillä ei ole mitään väliä, mitä te silloin sanotte. Ja tuolla on jotain, mut... Eikä me ei suorita tätä bui tuot normitähteen. Käydään suorittaa se. Se olikin näköjään tommonen extra special tähti, jees. Keksin muuten tosi... Oikeastaan sen... Oletteko nähnyt Kenon uusia mainoksia? Missä on se ihmeen... onnittelija, soittaja, sellainen tosi räjähtäneen näköjään muija. Se on mun mielestä tosi rasittava. Et se koko ajan pitää jotain referenssiä, jotka liittyy massiin. Tai niinku jotain rahaa liittyviä sanastoja ja käyttää, niin sit sillä on tosi hauskaa. Ne on ihan käsittämättömän tyhmiä ne mainokset. Mut mä keksin sit semmosen typerän Horatio-vitsin. Et niinku, et... No joo, no nyt on varmaan todennäköisesti arvaatte se jo, jos te ootte nähnyt niitä mainoksia. Itseasiassa puhutaan ekaan, niin mä kerron sen sitten. Piikki, kaveri. Eli meidän pitää räjäyttää jotain painoja. Okei, eli mä räjäytin väärän jutun siellä äsken, kun mä käytiin. Niin, et missä leivonnaiheessa on paras hintalaatusuhde? No, munkis, kun siellä on hilloa sisällä. Joo, nyt oli ihan sika hyvä juttu. Ja jos joltain valitettavasti meni toi ohi, niin rahan synonyymejä, yksi niistä on hillo. Elikkä munkin sisällä olisi periaatteessa tässä tapauksessa rahaa. Joo. Se oli sellainen. Nyt minua hävettää. Ja nyt me halutaan bullet bill. Joka tulee tuolta! Oi vittu! Ei! Ei! Noni, tähän! Noni! Balls to the walls! Toivottavasti ei osu nyt minua. Ba ba bao! Yes. Mä oon muuten tosi tyytymään sit meidän Random Video Game Challengesta, koska siihen on osallistunut jo nyt vissiin 10 videoa, joka on tosi hyvin, koska se challenge alkoi vissiin eilen. Ellen ihan väärin muista. Joten se on tosi hyvin, koska siitä on kuitenkin viikko vielä jäljellä. Et ootko kuitenkin kysynyt, että tarviiko selostaa? No nimenomaan siihen tarvi selostaa, koska siihen kuuluu selostus. Mutta sitten kun toi challenge loppuu, koska aika... No niinku, muutama on ainakin kysynyt.
että tarviiko olla selostettu. No tähän kilpailuun tarvii. Mut sitten ton challengen jälkeen voitais pitää toinen heti kun toi loppuu, eli silloin 15 päivää, eli ei perse! Eli ensi viikon sunnuntaina. Niin vois silloin joko samaan päivään heti aloittaa, tai sitten maanantain, niin random video challengen, johon ei tarvi olla selostettu video, vaan sä voit esimerkiksi tehdä jonkun gameplay montagen, että sä voit näyttää, että kuinka tiukka snaippaaja sä oot Call of Dutyssa, tai tehdä jonkun muun kompilaation videon, tai sitten vaan jotain gameplaytä. Et on kiva nähdä, että mä nyt on niinku, mä en edes tienny, että nää jotkun, ketä siellä on, ketkä on tehnyt videoita siihen, niin en oo edes tienny, että ne on tehnyt videoita, että ne voi tehdä videoita, joka on ollut tosi hauskaa. On hauska kattoo, kun aina normaalisti kattoo vaan niitä, kenet on subannu. Ja oikeestaan tällä hetkellä ainoat, ketä mä katson aktiivisesti, on Mikke, koska Mikke tekee Portalia ja Pokemon Krystalia. Ja oikeestaan se Portal, mä itseasiassa ehdotin sen Mikelle, ja se oli tosi hyvä idea, koska se on ollut ihan älyttömän hauskaa katsottavaa. Niin ja sitten myös Sly Fox Houndia, koska siltä tulee niin aktiivisesti koko ajan videoita. Ja ne on tosi viihdyttäviä pelaajia, siis oikeestaan MITÄ VAN! Ja selvittiin. Ja sitten Kingsty Brossi. Elikkä siellä on Whitea ja Saphirea. Mut nyt mä en oo vähän aikaan en oo kattonut Kingsty Brossin videoitakaan, koska mä oon ollu vähän kyllästynyt Pokemoniin. Koska nyt koulussakin, kun vaikka meillä on niinku pari viikkoa vielä noit aineet jäljellä, jonka jälkeen ne jaksot loppuu jo, niin me ollaan pelattu yhden mun luokkakaverin kanssa Nuzlockeen. Se on ollut tosi hauskaa, koska mun luokkakaveri ei siis pelaa Pokemonia silleen, että se tietää sit niin paljon kuin minä. Joo, hirveet kehumiset, mä tiedän ihan vitusti. Ja joo, siis silleen, että kun mä oon pelannut vitoskeneen asti, että se luokkakaveri on pelannut Ruby ja Saphireen asti. Niin, ekaan pelattiin Ruby ja Saphireen, mut sitten se mun Saphiren talletus poistui, koska se oli joku paskaromi. Sitten sen jälkeen me pelattiin Krystalia, ja päästiin itse asiassa tämän viikon aikaan liigaan. Ja mä voitin liigan, mulla oli kaikki 50 levelisiä, kun se Lansen paras on 50 leveliä, niin multa ei kuollu edes kukaan siellä liigassa, joka oli aika hyvin. Mut sitten kyllä multa kuoli siinä matkan aikaa jotain, että esimerkiksi toi Mortin Gengar tappoi mun Otlokin, elikkä Arbokin, joka nimi on Lötkö silleen käännetty toisinpäin. Oli hirveän huvittavaa keksiä tuollainen. Koska se mun luokkakaveri nappasi ite ekanssi ja laittoi sen nimeksi Lötkö, niin mä laitoin Otkol. Täällä tietenkin ei sinne saa kirjaan, niin se piti olla Otkol. Ei ku Otlok, joo. Jomminkummin päin, joo en tiedä. Pitäis meidän vetää tohon näin. Pitää, pää irti. Ja pokepallot auki. Ja vesi pysyy tuolla aika mielenkiintoisesti kasassa. Niin sitten kuitenkin se mun kaveri pääs kans siihen Elite Fourin kokonaan pääs siihen championiin Lanseen. Mut sitten Lansen taisi olla tää Dragonite. Tappo sit ihan kaikki. Ja se loppui siihen. Silloin kun kaikki kuolee Nuzlockes, niin se on game over. Nyt me alettiin pelaa perjantain niillä tunneilla tätä Emeraldia. Me yritettiin pelaa Platinumia, mut DSn emulaattori ei toimi kunnolla koulun koneella tällä USB-tikulla, niin ei pelattu sit sitä, vaikka se on tosi hauskaa, koska luokkakaveri ei oo pelannu ikinä demo-pelejä Platinumia. Mut joo, tulipas puhuttuu paljon kaikkea non-game related, mut että en mä tiedä, toivottavasti oli ihan kiva, että toivottavasti oli ihan kiva. Joo, nyt on 20 minsa aika pitkälti täynnä, ei tullu achievementtei, mut että se on jo tarpeeksi achievementti mulle, että mä jaksoin taas tehdä Galaxen, koska ei oo huvittanut vähän aikaa, mutta ei siitä enempää, muistakaa! Nukkua paljon.